matkalla jotakin. Miksi on käsi pystyy? Laita alas sinulta, ei sun tarvitse kättä vettä ylhäällä. Eikö mulla ole kännykkää? Eihän sulla ole. Hei, ei sulla ole kännykkää käynyt. Joo, kerran piti melkein yritä tuon lapsen päälle. Mä en tiedä, no, kyllä toki säätän tuohon tahallaan eteen, minkä takia, mutta tänne. Onneksi ei tarttunut lasta tappaa sitten siinä kuitenkaan. Ei muuta kuin homma jatkuu. Pystyä, mutta sammakolo. Sivellisyys syystä, millään pitää uimahallistelassa, mutta tänne. Joka tapauksessa pitää katsoa, jos pystyy vuokraamaan uimahausia. Jos ei pysty, niin sitten pitää aiheuttaa ongelmaa ja mennä alasti uimaan. Mutta... Saakos niitä kaupasta? Piti kuvata skolaaria, kun ajoin autolla päällä. Mä voit sen vielä tillittää. Hei, käy. En. Hyvä. Mä vaan, ei tarvitse tahallaan ajaa päälle. Ei tarvitse tällä lailla auto päälle. Hän? Tai että sä kutsutko, sulla on isompi auto, niin että sä laita kaasua lisää, jos sä näet tämä. Mutta siis, eihän se ole mitään järkeä, jos sä näet, että mä ylitän tästä tietä, niin on, antaa olla, mun pyörä ei hajonnut, koska mä teillä ajat tahallaan päälle kuitenkin. Yllättävän paljon kyllä naisia tulee jollakin tavalla vähän ahdistunut. Tai etenkään naiset ahdistaa, mutta ahdistaa jollakin tavalla silleen niinku... Jollakin tavalla tulisi olla tällä ehkä enemmän kuitenkin niinku... Enemmän kuitenkin naisia kuin miehiä, niin se jollakin tavalla ehkä henkisesti ahdistaa jonkun verran ja vituttaa. Teo oli vielä pakko vaihtaa istumapaikkaa, joka jotenkin vituttaa suunnattomasti. Tuli jotenkin tosi vaikea tuoli sille, että paljon selkäähän saatavasti tuo selkänä. Tuntuu, että ei pysty rentoutumaan niinku yhtään. Ihan vitu sairas kaikin puolin. Mutta ihan viihtyisä paikka. Yllättävän paljon naisia. Ehkä jollakin tavalla tulee itsellekin sille alkoi vähän ahdistaa sille lähtökohtaisesti, että on liikaa niinku naisia tai niinku aika naispainotteinen paikka jollakin tavalla. Niin jollakin tavalla alkoi vituttaa suunnattomasti. Tuu tuolla vähän autolla niinku ainoa miehen alla sille paikalla, niin se on jollakin tavalla lähtökohtaisesti vähän ahdistavaa.